Tervetuloa Tyyliniekan videoesittelyyn pariin. Tänään on vuorossa tanskalaisen Mismon MS Bro-niminen laukku, joka on tehty laadukkaasta nailonista, valjasnahkasta ja sitten nämä osat on tehty messingistä, joka tekee tästä todella tyylikkään ja kestävän. Valjasnahkahan on sellaista, että sitä kun käyttää, niin sehän vaan paranee ja oikealla huololla niin se on käytännössä ikuinen. Ja Mismo tunnetaan myös äärimmäisen kestävistä yksityiskohdista. Syy, minkä takia mä oon itse valinnut tämän laukun, on se, että mä haluan, että laukku on yleiskäyttöön, eli sopii niin formaaleihin bisnestyyleihin kuin myös vapaa-ajalle. Jos tässä ottaisi tämmöisen niin kuin oikein formaalin, vaikka mustan nahkasalkun, niin se ei hirvittävän niin kuin hyvin natsaa sitten vapaamuotoisempiin tyyleihin, jos vaikka viikonloppuna menee reissaa muuten vaan. Mutta tämä neivi ja sitten tummanruskea valjasnahka ja kauniisti patinoituvat messinki yksityiskohdat tekee tästä todella tyylikkään vaihtoehdon allrounderin tämmöisessä käytössä. Ja jos vähän pureudutaan näihin yksityiskohtiin, eli valjasnahkaa ja sitten kun nämä on tehty, niin ne on tehty pieteetillä. On kunnolla tikattu ja on riittävästi paksuutta. On tikattu kunnolla, jotta ei hajoa, vaikka olisi vähän painampiakin kantamuksia jossain välissä. Ja se myös ikääntyy kauniisti. Jos mietitään teknistä kestävyyttä, kun sitten kun täällä on nämä olkahihna, niin se jatkuu täällä tänne pohjaan asti, jolloin yksittäisen tikkiin kohdistuva niin kun paino ei muodostu isoksi. Eli kestää käyttöä, kovaakin käyttöä. Ja itselle tärkeä asia laukuissa on sitten se, että kun täällä on tämä nahkahihna, eli nimenomaan sen pitää olla nahkahihna, eikä niitä kangashihnoja, joissa on nahkainen sitten lisäsuojus. Ja tätäkin on pehmustettu, eli tämäkin toimii todella hyvin sitten pehmustaa. Eikä sitten esimerkiksi kun vaikka puvun olkapäällä pidät, niin se ei kuluta sitä, niin kuin vaikka joku puuvillainen tai nailoninen nahka. Mutta mennään sitten tänne laukun sisälle. Tämä mekanismihan tässä on tosi hieno, eli yksinkertainen, ei käytännössä voi kulua. Otetaan tosta toi lenkki irti, niin se aukeaa. Ja sitten kun se laittaa tosta, niin se aika hyvin sit sieltä menee paikalleen. Vähän saattaa joutua työntämään, mutta toisaalta pysyy vähän kiinni. Mutta tämä on todella helppokäyttöinen. Sitten kun avataan, niin miksi mä oon tämän valinnut, on se, että tänne mahtuu sopivasti tavaraa. Ei liikaa, mutta ei ole sitten niin kuin liian pienikään. Eli 13-tuumainen läppäri menee hienosti. Sitten täällä on kaksi tämmöistä avointa sisätaskua, johon menee sitten erilaiset dongelit, varavirtalähdeakku, joka toimii sekä kännykällä että läppärin varavirtana. Ja itse kun käyttää tosi paljon sitten tätä kuvamateriaalia videota, niin ulkoinen kiintolevy. Sitten täältä löytyy myös tämmöinen pieni sisätasku, petoketjullinen, jonne menee käyntikortit, lompakko. Sitten mulla on täällä pieni ulkoinen mikrofoni ja muita pientä tilpehöörää. Ne pysyy siellä nätisti paikalla. Ja näissäkin on kauniit yksityiskohdat ja messinkinen vetoketju. Ei mitään muovia, vaan kunnon materiaaleja. Ja sitten kun halutaan vaikka niin kuin kännykkää ladata tuolla tien päällä, niin kun tätä ei ole vetoketjulla vedetty tässä kiinni, vaan läppä, niin silloin tämä voi tämä piuha olla täällä. Ja kun laitetaan tosta, niin tuolla on sitten tuo virtalähde aina saatavilla. Kaiken kaikkiaan tässä on paljon hyviä syitä, minkä takia mä oon tähän laukkuun tykästynyt. Ja tosta kun laitetaan kiinni, niin se on käyttövalmis. Mismo edustaa Suomessa muun muassa Herran Pukimo, ja heillä löytyy tätäkin laukkua suoraan hyllystä, Turun myymälästä, Helsingin kaapelitehtaalla olevan myymälästä ja luonnollisesti verkkokaupasta, ja siellä löytyy sitten muitakin Mismon laukkuja. Itse on kyllä vakuuttunut, että Mismo on todella hyvä merkki, jos haluat tyylikästä laukkua, joka kestää käyttöä ja sopii monenlaisiin tyyleihin. Hintaluokka on joku 440 €, jos oikein muistan, tällä laukulla. Mutta rahalle saa kyllä vastinetta ja lämpimästi voin suositella. Joten ei kun vaan kipin kapin ostoksille vähitään testaamaan. Herranpukimo.fi on se, minnekä itse suosittelisin jokaisen menevän.